Tervetuloa viikoittaisen Olutvlogimme ääreen. Viikon jaksossa nautimme ruotsalaista vaaleaa laakeria. Kommentithan lähtee sille, että nuuhkastaa, haistaa, maistetaan ja Pohjanmaan kautta. Vahva, voimakas, vapaa, ylväs, loputon. Mitäs sä löysit? Itse asiassa mä en ole löytänyt tällä kertaa kyllä yhtään mitään. Avioerottaja pohja. Avioerotoimisto laki et pohjasta. Vaimollanne olisi vähän asiaa. Kiitos. Mitäs tästä eteenpäin? Meillä on vaaleita laakeria ja rajaton vapaus. Halataanko? Tässä puhutaan.